Aja sisääntulokaistaa ja jätä matkatavarasi ja matkustajat rakennuksemme edustalle. Aja puomilaitteelle ja paina vihreää nappia ja saat pysäköintikortin. Ajathan autosi mahdollisimman lähelle rivimerkkejä ja viereistä autoa. Muistathan ottaa pysäköintikorttisi matkalle mukaan. Pysäköintikortista löydät paluukuljetuksen ohjeet. Siirry odottamaan bussikuljetusta. Tiloistamme löydät asiakas WC. Ilmoita kuljettajalle, kummasta terminaalista olette lähdössä. Paluukuljetus saapuu samalle pysäkille, mihin teidät jätetään. Tilatkaa paluukuljetus vasta matkatavarat saatuanne. Paluukuljetuksen tilaus tekstiviestillä. Pysäköintikortista löydätte ohjeet. Vastaamme tekstiviestiisi paluukuljetuksen saapumisajan. Ota pysäköintikorttisi valmiiksi ja maksa pysäköintikassalle ennen autosi hakua. Lastaa matkatavarat ulosajokaistaa tukkimatta. Aja puomilaitteelle, syötä kassalla aktivoitu pysäköintikortti puomilaitteeseen. Tervetuloa uudelleen, palvelemme 365 päivää vuodessa.